Mahtavaa, onneksi olkoon. Kovan työn tein. Onneksi olkoon. Kiitos. Hei, minäkin hallaan sinua, kun olet tullut niin monesti vastaan. Kovaa vetoa. Kyllä. Siellä on tärkein homma, mikä vielä pitää tehdä. Joo. Miltäs kortti näyttää? Melkein valmiilta. Aha. Kädet toimii melkein. Well, I'm Hyvä. just joking with Santtu because he's consistently 4 minutes late. Mahtavaa. Sitten vielä se päivä ja kello aikana. Kyllä. Tehän tää onnistuu. Kädet ei ihan totta. And then we give them those 5, and after 11:09, 2. try calling. Ja hetkinen, päivä on. Mikä päivä on? So I Ja have huomaan, nyt on yli keskiyö. Niin, eli se on eilinen. Nyt se on valmis. Arkistoidaan. Onneksi olkoon. Mahtavaa. Kiitos. Huhhuh. Hyvä. Ei mennyt helpoimman kautta. Ei varmasti, mutta takarengaskin kestä. Joo, vois kirjelmöidä Svalpen kanssa, että kuinka voi yhtä aikaa tehdä jotakin niin heikkoa, mutta kestävää. Ja nopea, oliko se nopea rengas? Oli. Mutta niin 1000 kilometriä niin alkoi tulee ekat kaljut kohdat. Mikä se oli? G1 Speed Pro vai? Joo. 2.35. Mutta se kesti kuitenkin loppuun asti. Ja nyt siinä ei ole varmaan yhtään kulutuspintaa keskirajalle. Kesti sen mitä tarvitsi Kesti kestää. sen mikä tarvittiin. Tulee hakeen pois, ei? Niin joo. Mähän jäin pimittää sinne maalialueelle. Joo. Niin, mutta kun nyt aikataulullisesti se olisi ollut Joo, ei se- huono veto. Joo. On mun pitää lataukseen maksuväliin myös samalla. No niin. Jippes. Miltä maistuu? Maistuu hyvältä. Tai siinä määrin, kun tällä suulla voi nyt maistua. Hei, se tuli. Yes! Loistavaa! Mahtavaa! Aivan loistavaa. Mahtavaa. Hyvä. Onko kolotuksia? Selkä kihelmöi kummallisesti, ja mun kädet, niin se on vanha ongelma, ne on vaan kohentunut pikkuhiljaa, niin ei muuten oikeastaan. Sulla on tuolla kans tarjolla aivan loistava lasagna. Loistaus pikkasen nälkä. Joo. Mainitsit vaan, että minä olen se toinen kaveri, jolle piti olla ruokaa, niin sulla on ruokaa. Loistavaa. Sitten leimalle. Sieltä. Täältä se tulee. Yö oli kyllä vähän mielenkiintoinen. Pussipysäkille sivun alle. Ja tällä sadat myydessä alle hajolla. Ja sehän oli nyt sitten, tässä on 23, 12. Yes. Mahtavaa. Onneksi olkoon. Kiitos. Se on siinä. Se on siinä. Myöhästyi jotain niin kuin suurin piirtein jotain minuutteja tai jotain. Mut ei. Tunti jäi. Se oli ihan tai yli tunti. Ei vaan siis 48 minuuttia. no niin, tunti. Melkein tunti. Joo. Joo, teipä Mut jännitti meitä kyllä kovasti, että miten Kyllä, ja se tosiaan aika niin aika. tiukille se meni. Kyllä. Täällä katsottiin. Joo. Joo. Joo, tuntuu hienolta kyllä niinku se viimevuotinen kirpasi aikaa. Se olisi ollut aivan kohtuutonta, jos se olisi myöhästynyt. No se olisi kyllä. Joo, se olisi ollut kyllä murska. Joo. It's ready for you. You want me to put it right over there for you? Yes. Näyttääks hyvältä? Hei, nyt kuvaa tästä.
Niin, se on lähtöpäivä aamu sunnuntai, kello on 6.20 suunnilleen ja sitten mökki lukkoon. Lähdetään kohti bussikuljetusta hotellille. Mennään tästä polkua pitkin pois pyörätielle. Tänne näin. Polkastaa se 2-3 kilsaa hotellille. No niin, täällä pitäisi olla bussi odottamassa. Huomenta! Täällähän se on, niin täällä aletaan pelaamaan bussitetrissä. Siihen ja pakuun. Noniin, onnea. Kiitos. Haluatko saman tien kepsiä? Et. Laakselve, Lemmijoki. Tämmönen kylä. Kohta lähdetään Suomeen ja Suomi on tuolta. Valto jää sinne. Polkeepi takaisin. Tultiin tauolle kuukkeliin ja täällä on ruskabuffetti illalla. Päästiin Rovaniemelle ja sitten alkaa operaatio bussiteatriksen peruminen. Se kuuluu siihen, se on mun. Pidätkö ihan hetken, niin mä... Täältä tulee Kimmon pyörä sopivasti. Jos olisi tuo minun pyörä, mä voisin... Näyttääkö omalta pyörältä vielä? Täältä tulee Mikke sun pyörä. Sitten tulee joku patukka. Reveleeti, patukka. En tiedä kenen on, mutta... Siinä. Varovasti sieltä. Vieläkö se... Oi, sori. Vieläkö Tuomas näyttää omalta pyörältä? Ei sitä nyt puutu kovin paljon. Ei sitä puutu. Mutta kai tuolla nyt pari tonnia ajaisi vielä. Joo. Joo. Noniin, se on siinä. 32 jaksoa ruskaa taputeltu. Tässä on kohta puoli vuotta siitä aikaa, kun tultiin Laakselta maaliin. Tuolla vähän pohjoisempana. Ja melkoinen videovuori on ollut tuossa työstettävänä. Niin joko veettäis homma nippuun. Tää oli mulle nyt 4. kerta sekä lähtö että maaliviivalla. Joten sitä nyt ei ehkä enää ihan niin hirveästi jännitä tai ei ole niin paineita siinä suorittamisesta. Vaan sitä pikemminkin ne oikeastaan innolla odottaa, että milloin pääsee taas ajamaan reissuun ja seikkailemaan.
Mutta näköjään se rutiini tuo kuitenkin vähän semmoista tervettä naiviuttakin siihen hommaan. Mä nimittäin lähdin matkaan polkimilla, jolla oli vaatimattomat 40 000 kilsaa takana. Ne varmaan aneli armoa jo vuosia sitten ja viimein 160 kilsaa ennen maalia sitten toinen sanoi sopimuksen irti. Siinä sitten hissuteltiin niin varovasti kukaan ikinä osattiin ja toivottiin varpaatkin ristissä, että pääsit perille. Ja sen lisäksi vapaana taas äänteli kummallisesti jo muutaman 100 kilsan jälkeen. Ja sitten vaihevajeri katkes Kalmakaltiolla. Ehkä huonoimmassa paikassa, missä semmoinen voi ikinä katketa. No, silläkin oli yli 15 000 kilsaa ajettu. Että järkevämpi olisi tajunnut vaihtaa sen ajoissa. Onneksi sen vaihevajerin tapauksessa mulla oli varaosat ja työkalut mukana, niin se homma ei tyssännyt siihen. Ja on toki aina jokaisessa ruskassa ollutkin. Miehän pian Otson tapauksessa varsinkin tarkasti kirjaa siitä, että mitä osia mä oon vaihtanut ja milloin ja kauanko ja paljonko niillä on ajettu. Joten mä olisin voinut sieltä katsoa, että paljonko polkimilla on ajettu, paljonko vaihevajerilla on ajettu ja että se pitäisi oikeasti vaihtaa, koska yleensä vaihevajeri mä oon vaihtanut sille 10-15 000 kilsan keppeille viimeistään ja joillakin nuo GRX-vajerithan on mennyt jo muutaman 1000 kilometrin jälkeen poikki, kun se tekee niin tiukan mutkan siinä kahvassa. Mutta tommonenkin tiukka kirjanpito, niin eihän se auta mitään, jos mekaanikko on niin tyhmä ja laiska, että se ei tajua tai viiti kahtoa sieltä kirjanpidosta, että se olisi nyt aika vaihtaa. Miehän pian kirjaa noista osista ihan vaan Stravaan avulla. Eli kun Stravaan pystyy määrittelemään pyörät ja niiden osat ja sitten milloin on mitäkin vaihtanut ja kaikkea tällaista. Ja siihen on olemassa sovelluksia niin kuin vaikka Pro Bike Garage ja mitä liian onkaan. Mutta mitä te käytätte? Kertokaa tuohon alle, jos pidätte kirjaa pyörien osista ja muusta tämmöisistä, niin jos sieltä löytyisi jotakin hyviä vinkkejä. Mutta hei, jos teillä on alkanut jo ajojalkaa vipauttamaan tässä näitä videoita katsellessa, niin mulla olisi teille yksi vinkki. Elokuun eka päivä ajetaan taas syötteellä Syöte MTB ja myös Syötekylä Gravelfesti. Maastopuolella siellä olisi tarjolla matkoja 30–110 kilsaa asti ja gravelissa 62, 125 tai 175 kilsaa. Ja sieltä löytyy siis varmasti sopiva matka ihan vasta alkajille kuin vaikka kokeileville kettuillekin. Lisää tietoja ja ilmoittautumisia www.syötemtb.fi. Nähdään siellä. No, vaikka tää reissu olikin itselle aika lailla niin sanotusti hallittu suoritus, noita pikku huoltotoimenpiteitä lukkuun ottamatta, niin mulla on ihan älytön arvostus kaikkia osallistujia kohtaan. Ennen kaikkea ensikertalaisia. Se vaatii ihan älyttömän kovaa päätä, että lähtee ylipäätään ees tuonne lähtöviivalle. Saati sitten, että niin pääsee maaliin asti ja pitää sen pään kasassa aina silloin, kun tulee niitä vaikeita paikkoja. Univaje painaa päälle ja pyörä hajuaa alta ja kepsi pettää ja rengas puhkee ja muuta tämmöstä. Niin oikeasti hattu päästä. Ja ihan yhtä lailla kiitos niinku järjestäjille, kannustajille, dotwatchereille ja ennen kaikkea niille, jotka vaivautu tonne reitin varteen kannustamaan. No se, jos mikä, lämmittää sydäntä ja auttaa jaksamaan. Kiitoksia. Ja jos nää oot tykännyt näistä videoista ja jos nää on tarjonnut sulle viihettä, tai vaikka ei oiskaan, niin tuossa alla on tommosia nappeja, niin peekuttelee ja jakeilee ja kommentoi tuohon alle. Mitä oot tykännyt? Mitä vois tehdä paremmin? Mikä kiinnostais? Kaikkea tällaista. Ja jos te haluatte tukia tätä tekemistä, kun on teillä kuitenkin aika paljon hommaa sen ajamisen lisäksi, vaikka sitä nyt ei kyllä lasketa. Niin jos te haluatte tukia tätä hommaa, niin paras paikka siihen on www.buymeacoffee.com/Pekka Tahkola. Ja tietysti jos katsottavaa loppuu kesken, niin tältä kanavalta löytyy myös ne vanhat Ruska 2023 ja 2024 e-bokset. Laitetaan tohon linkit niistä. Niin se vielä, että huoltakaa oikeesti ne pyöränne vähän paremmin kuin minä. Mulla on sitten nyt teki mieli Ruskassa seikkailla ja pekkailla enemmän. Mutta jos aloitin vapaara taas ilmoittelemaan itsestä, vaijeri katkes. Sitten vielä polki hajosi. Nyt oli vähän pakko tosiaan improvisoida sitä reittiä vähän järkevämmäksi ja priorisoida sitä maaliin pääsyä.
että siinä mun oppeja tällä kertaa. Ja joka ikinen kerta oppii jotakin. Mutta hei, kiitos kun jaksot katsoa nämä kaikki 32 jaksoa ruskaa. Kato, siinähän tuli Matti vastaan. Matti Koivranta siis. Kokenut ruuhkakonkari hänkin. Niin, kiitos kun jaksot katsoa kaikki nämä 32 jaksoa ruskaa. Ja ennen kaikkea niinku kiitoksia Markolle, että oot ollut apuna editoinnissa. Sitä on ollut niin valtava apu. Ja oot sitä ikinä saanut itse tehtyä edes niinku näin nopeasti kuin puoleen vuoteen. Ja mullahan on siis tosiaan matskua oottamassa tuolla viime toukokuun likaisesta lakeudesta. Ja nyt niin joulukuun talvipäivän sekoiluista. Niin me vaan kaikki kuvattu 360 kameralla kanssa tällä samalla. Niin voi olla, että hetki pitää taas ottaa sitä motivaatiota, että pääsee kahlaamaan sitä videovuorta läpi. Mutta sitä ootellessa seuraaviin seikkailuihin. Kiitos kun olit mukana.